Jatketaan. Jos mulla on snaippo, niin mä oon siis snaipottamassa. Joo. Jos se tästä tekee tänne kauas. Joo. Mä sit suojaa sua niinku täällä. Joo. Saat kaukata ja mä oon lähi. Vittu. Saattaa vielä tulos. Mut sit kivijutus on tulos. Joo. Se sun siellä. Onks tää tulos? Joo, sinne sun tulee taas. Ja sisään tulikin. Ei, mä en osunut. Apua takana. Joo. No ei sulla on tommonen kauhean lähiase. Kans. Ää. Ettei oo mitään tarvitse olla peloissa, jos tulee lähellä. Maksamma. No äkkiä tänne mä pelkään. Joo. Yritän saada headshotteja, niin ne kuolee vähän nopeammin. Sit sun... ikkunasta. Joo. Oli vähän laveeta. On jos et sun sivut tulee... Saakeli. Mä aloitan. Ai kyllä. Saat korjata. Loppuks pitää enää. Ei oo vielä. Oh! Ei, Luke, ei. Pitää. No nyt se voi ottaa, koska rauhoittuu. Poisti alta. Korjaamaan. Nope. Ei vaan. Yes. Mä korjaan näitä ikkunoita. Värjääksä sä vähän aikaa yksin? Kuoliko se? Joo. Joo, kuoli. Joo, mä tuun nyt takas. Ja sanoiko sieltä tulee... Ei sieltä kukaan. Joo, täältä toisesta huoneesta. Jos mä ehtisin. Ei mä jää jumiin! Kuol! Vittu! No vihaa kun mä jään aina jumiin. Mä juoksen. Joo vaan. Mä aloitan. Ai. Double max ammo myös. Doublet ja max ammo. Double max ammo. Nyt mä snaiputan tässä. Joo. Nyt mä voin snaiputtaa sinne. Niin. Mä oon korjaaja. Ei nyt ei kyllä onnistu mitään. Ei niinkö. Ei snäppiminen onnistu. Tää takana. Terve. Terve. Älä juokse siellä. Ei saa juosta sisällä. Ja saa kyllä ulkoa, mutta sisällä ei. Dai.
Anteeksi hitto, mitä? Ei kuole. Noin. Mä jäin taas jumiin. Halleluja. Ammu ne. Joo. Jos et olis vaan edessä. En mä edes. Halleluja. Takana! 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 Insta. Tuo. Ei haittaa jos kuolen. Mulla on rahaa. 6 000. Hyvä se on sulta. No. Boksi! Boksi! Tuu heti vaihtoon. Yeah. Oh! Mä menisin hakettaa vitu Thompsonin tästä. Ei, miksi mä otin sulta? No, ei haittaa. Tässä on nopeampi tähtäin. Vittu toi juoksus. Eka juoksee tänne, sit se juoksee tänne toiseen. Nuka. Ja näitä putut. No mene. Hitto heitin takia mä jäin melkein taas jumiin. Halleluja. Joo. Liian pieni alue mulle. Ups. Ei kun se oli maksanut kyllä. Mä näin, että se oli nuke. Mä ihmettelen, miksi mä käytän mun Thompsonia vai miksi mä käytän tätä Springfieldia. Voinko sä kertoa? En mä tiedä. Mistä se on? Ei hitto. No kuule! No ei. Se on pakko lähteä. Vittuko sä istut täällä sitten? No on pakko vähän. No on nyt vähän pakko. Ai. No, ai nyt. Brownie. Just hienosti. Minäkään vaihtanut sitä Springfieldia. Mulla on karri. Mitä sitten? Sulla on Simpsonien kauppa. Mikä on aivan hyvä. Sä sait saman kuin mä. Eikö siis sulla on saman. Mulla on liikuttaa ja vahva. Mä sain Thompsonin. Ottako vaan koko natsipaikka vaan vittu? Mä yhtään, mitä täällä voi olla muka natsei, jos tää on kerran Englanti, koska tää on V2 bussinapissa, sä pääset tänne. Ui. Niin. Mä vähän ihmettelen. On P2 se. On tietenkin. Ai. Aamuajamuksi. Vitsi en ylitä. Hänen. Hullu juttu. Nyt avataan yläovi. Sä saat siellä karri. Joo, mä ostan Thompson. Pistä pumpparin perkele. Mä en tiedä kumman tilalla. En minä tiedä, mulla on nyt Thompson ja pumppari nyt. Varmaan tän tilalla. Jos katso siihen ei saa tukea ja sit on loppumassa kun siinä. Siis budjetti.
10 nopeasti juoksin. Hullu juttu! Kato mun eteen. Mä meinasin ottaa sen. Video on kestänyt vasta 10 minuuttia. Jaa, mä puukot jonkun kuoliaaksi. Jää vaan joku elokuuko. Fuck. Autoi. Alatoo tuossa. Paro! Kauhean kasa tuossa. Mä voin vetää junaa. Holy. Mä voin vetää junaa päälle. Crap! Mitä mun takana oli? Holy crap! Nyt ei saa kuolla. Olispa se nuke yhä tuolla? Älä kuole! Mitä ne ei lyönyt sua? Semmosta. Sitä vähän minäkin. Onko nyt ihan kaikki nyt kasvaa? Tai sitten ei. Ui saatana. Eihän se jos mä tuolla mulla rahaa. Sun takaa tulee. Fuck. Ei tuukaan. Kusetin. Mä luulen, että mä olisin kuollut. Miksi mä oon täällä? Ei Vaikka mä luulen, että mä olisin kuollut tohon. En kuollutkaan. Tämä on aivan perseestä. Miksi me edes puhumme, miksi me edes pelataan tätä? Sieltä tulee edes. Hyvä. Ammui vaan siihen. Karkuun. Vähän pelkään näitä, kun näissä ei oo noit korjattu. Ei oo ehtinyt korjata. Roundi alkaa niin nopeasti. Ei. Miten muka mä osuin siihen? Löysin! Jes. Miten muka mä osuin siihen? Kato, nuke oli tossa. Mä liikun näin ja mä en taakse. Sit se niinku osuu. What the fuck? No, yksi pieni hitaus on siihen. Ei saa ehkä ottaa sulle vielä lisää, se helpotti vaan meidän kuolemisprosessia. Mitä toi Sofi tekee? Kikkakypää tekee mulla. Se elää vielä. Minä ainakin tänne kuolen. Mulla on puppa. Minä kuolenkin. Minulla on. Perseestä. No niin vähän onkin. Minä kuolenkin. Näitä pupparia mitä tapaa. Oho, siitä tuli. Näin. Hullu juttu. Mulla ei saa tulla ketään. Mä oon tulos. Vähän apuja. Apujoukot tulee. Oh my god. Tervepä kaikille sullekin. Noin. Fuck you. Mä ostan tän barnin tästä. Mulla on Thompsoni. Ostaa ammuksen. Mä en saanut sitä. Ostin ammuksen. Vähän korjaa. Vaihdoiko se täällä? Joo. En mä jaksa mennä tonne alas. Tulee heti hittoporukkaa. Tervetuloa kaikille. Ai, karkit kidding me. Voi perkeltä mä oon perseestä, mä kuolen tänne. Jos mä saan nukea, niin pakko tehdä nyt on nostaa. Sitten kun tää tulee koko ajan lisää porukkaa. Ei mä pääsen karkuun! Ei! Melkein pääsin. Ai no, tää olisikin sit hyvä lopetella. Se on moro.